Luottamus on yhteisön synnyttämää. Se on osa normistoa. Koen, että yhteisön silmissä jokin on luotettavaa ja se tuntuu silloin turvalliselta ja vetovoimaiselta. Kuluttajan luottamus on paitsi lupaus, niin se on myös lunastuspohjaista. Molempia tarvitaan tietenkin. Kiinnostus tuntuu hyvälle, vetovoima tuntuu turvalliselle ja sen pohjalta sitten se kokemus, joka vahvistaa minulle, että kyllä kannatti. Ilman luottamusta ei ole myöskään kiinnostusta, jolloin tässä mielessä se kaava kulkee juuri tässä järjestyksessä: tunne, tieto, teot. Jos lupaus ja lunastus mätsää niin sanotusti, niin se lisää luottamusta. Eli myyjän puheet pitivät kutinsa tai sen tuotteeseen liittyvä lupaus myös implisiittisesti toteutuu. Ja jos ajatellaan asiakkuutta, tavoitteena olisi aika usein yleensä tavoitella pitkäaikaista asiakkuutta. Kaikki ostotapahtumat, kaikki valintatilanteet on aina tunnepohjaisia, epärationaalisia ja luottamus on siinä se keskeisin elementti.